What up? Mä oon Bristo ja mun pitää tehdä tänään fingerflipit. Vaikka وعدنا وهريا ونباشرنا. Sun pitää ostaa nosegrab ennen kuin sä opettelet fingerflippiä ja se menee näin. Sitten, mitenköhän mä osaan selittää? Kun sä lähdet yrittää fingerflippiä, niin sun jalat pitää olla suunnilleen tässä. About tässä. Niinku Ollie Stanssissä. Sitten luppaat niin täysin kun pystyt niinku. Luppaat niin täysin kun pystyt. Niiluja kun lähtee, poppaat sitä äkkiä niinku. Äkkiä nostat kiinni ja sit silleen. En mä oo sekaan, otat niinku nosegrabista kiinni ja pyörität. Ton paremmin en osaa selittää. Tää velyks tää? Voisin tehdä feikistäkin. Sitten niitä voi yhdistää ihan kaikkeen. Esim. Voi tehdä vaikka fingerflippi rokkarin. Siis sitä voi tehdä ihan kaikkialta. Vaikka sisään tai ulos vaihtaa jossain. Vaikka pottaa. Yleensä se tehdään pottaa. vaikka وعدنا وهريا ونباشرنا pelkästään äänöjät. Koska saa luvan kello. Sitä voi tehdä myös muilta spotilta. Vedetään pari. Tässä oli tämänkertainen triggerhyppi. Mä menen nukkuu. Hyvää yötä. Royal Family Fingerflip.